Tervetuloa mun toisen videon pariin. Jos et kattonut ensimmäistä, niin se löytyy tosta mun kanavalta. Ainut video löytyy siitä, jos kiinnostaa. Siinä mä vähän esittelen itseäni. En tainnut kyllä mun perheestä mainita yhtään. Mulla on mies, teini-ikäinen lapsi ja 2 Alaskan malamuuttia narttua, joiden kanssa me hengataan tämmöisessä omakotitalossa. Maanantai-aamu. Mä laitan bileet pystyyn. Mä oon yksin kotona vähän. Ihan sama miten sä liikut, niin liiku vaan. Innostuin tosta tanssista joskus. Ja sit mä tykkäsin siitä. Menen tekee lumityöt. Henkka sanoi, että lumityöt on tärkeet. Tehdä siististi. Suora linja. Tultiin Henkan kanssa Ideaparkkiin, kun ei oikein saada aikaiseksi hoitaa näitä asioita kotona. Me ollaan menossa kesällä naimisiin ja tultiin tänne nyt kahville laatimaan vieraslistaa. Saadaan homma pikkuhiljaa rokkaamaan. Todella vaikeaa miettiä, mihin se raja vetää. Me halutaan ehkä pienet, ehkä keskikokoiset häät, ei nyt ainakaan mitään isoja. Kahvit, munkit, paperit valmiina, niin nyt kuule. Nimiä listaan muruu. Me saatiin tää lista tehtyä häihin. Suurin piirtein kyllä se reilun 100 hengen häät meillä on. Ehkä ne lähimmät, keiden kanssa ollaan enemmän eniten tekemisissä, niin kyllä se raja vedettiin sitten siihen puhtaasti. Mä haluan kertoa noista häistä paremmin jossain tulevissa videoissa, että en sen syvemmin siihen asiaan syvenny. Mulla on Helsingissä 10. helmikuuta matsi Keitsissä. Vapaa-ottelutapahtuma. Ja se on sarjassa 61 kiloa. Mulla on normaalisti paino semmonen 55 kiloa. Mä otin tän mielenkiintoisena prokkiksena, että nyt lähdetään nostaa painoja. Silloin kun mua kysyttiin tähän matsiin, aikaa oli ehkä 8 viikkoa. Nyt matsiin on 2,5 viikkoa. Ja mä oon saanut 2 kiloa. Se on totta, että se ei kyllä millään pelkällä puhtaalla ruoalla nouse tuo paino, mutta oon mä yrittänyt. Nyt se hetki on tässä näin, mitä minä oon odottanut koko päivän. Mulla on hyvää ruokaa. Nyt me nautimme, eiks niin? Mä tulin tähän makaamaan. Tosiaan hain herkut ja supin ja laitoin siskonpedin pyörimään. Mutta mä söin puolikkaan supin ja sitten mä väsähdin. Ja mä luulin, että hei, tää on helppo homma. Ei, siis ei se oo kuin syödä vaan, mutta ekaa kertaa pitkään aikaan. Mä syön nyt vasta riittävästi verrattuna mun kulutukseen. Et se on ollut mulle kyllä todella haasteellinen, koska tää tarpeeksi syöminenkin on haastavaa. Mutta siinä on aivan yli hyvä juttu on se, että mä vihdoin opin syömään hyvin siihen nähden, kuinka paljon tosiaan kulutan. Ja mulla on energiaa. Mäkin touhaan aamusta iltaan vaikka ja mitä. Olen energiavajalla toiminut tässä ties kuinka pitkään. Et kyllä niinku, se tuli ihan shokkina, kuinka paljon sitä ihmisen pitää syödäkään. Saati sitten, että tähän pitäisi lisätä vielä kiloja päälle, niin ei tuu onnistumaan. Kyllä mä menen alipainoisena siihen matsiin. Ei se on niin justiinsa. Mä oon niin onnellinen, kun mä oon saanut tuota painoa lisää. Sitä oli tullut. Aamupuurot nassuun ja töihin. Mä keräilen itteeni täältä sohvan pohjalta. Mä jaksan aloittaa aamuvuoroon. Siellä oli todella liukasta.
Olkaahan varovaisia tuolla liikenteessä. Mä lähden nyt rundille. Mä sain mun asiakkaalta, kun se aina, että kun mun pitää nyt lihottaa sinne matsiin 6 kiloa, niin pijouta vähän suuta makiaksi. Ja sitten mä sain mun asiakkaalta viimeksi sixpackin Twixejä ja nyt mä sain sillä juustokakkua. Kun se on niin messissä tässä mun hommassa, kun mun pitää saada painoa nousemaan 6 kiloa. Ei se nouse! Ei sen väliä. Mut ihanat asiakkaat, kun ne niin tsemppaa mua. Avaimet, työavaimet, mitkä? Mihin ne katos? Mihin ne avaimet katos? Ei ainakaan mennyt hukkaan. Täältä ne löytyi. Siis on kyllä hullu päivä. Sen mä sanon. Jumpalle, minnekäs muuallekaan. Mä oon ihan jäätävän surkea kuvaamaan noita mun treenejä. Mulla oli tossa kondistreeni. Ja tein ton lisäksi vielä assault-paikkia, kaikkien rakastamaa assault-paikkia. Mutta sitten kun mä katoin sen videon, mitä mä olin kuvannut, niin siinä näkyy vaan mun jalat, jotka pyörii. Ei mene jatkoon. Ja mä voin kyllä kuvata jatkossa mun treenejä, mutta toistaiseksi tykkään höpötellä. Nyt on semmonen homma, että mä oon saanut tämän videon valmiiksi ja huomenna sunnuntaina on se päivä, kun mä julkaisen tämän videon. Ja ihan vapaasti kommentoikaa, tykätkää, kaikkia ideoita otetaan vastaan. Minä edelleen täällä opettelen tekemään näitä videoita. Opettelen olemaan asioissani johdonmukainen. Kiitos, kun katsoit videon ja palataan taas.